Antti Kaikkonen, miten arvioitte, että SDP:n puheenjohtajavalinta Antti Rinne vaikuttaa tämän hallituskokoonpanon yhteistyöhön? No ennustan kyllä jonkin sortin haasteita, ellei peräti vaikeuksia tästä. Tässä on nimittäin nyt törmäyskurssi olemassa, jos Antti Rinne meinaa lunastaa niitä lupauksia, mitä hän on omassa vaalikampanjassaan asettanut, niin hallituspolitiikkaa pitäisi muuttaa. Toisaalta taas en usko, että muulla hallitusporukalla on intoa tehdä hirveän suuria reivauksia hallituspolitiikkaan kuitenkaan ja antaa siitä sitten taas pisteitä SDP ja Rinteen suuntaan. Kuinka mahdollisena pidätte, että nämä minihallitusneuvottelut ajautuvat umpikujaan ja minkälaiset vaihtoehdot sen jälkeen ovat, jos tämä hallituskokoonpano ei saa aikaiseksi uutta hallitusohjelmaa ja yhteistä linjaa uudelle hallitukselle? No siinä tapauksessa ei kovin paljon vaihtoehtoja ole, että sitten kyllä ajaudumme uusiin vaaleihin. Mutta itse asiassa uskon kyllä, että jonkin näköinen ratkaisu sieltä tavalla tai toisella puristetaan ja hallitus jatkaa kitkutellen eteenpäin. Mutta luulen, että jos hallitus on kaatuakseen, niin se tapahtuu sitten ehkä syksyllä. Ja tietysti yksi tekijä siinä voi olla myöskin vihreät ja Fennovoima ratkaisu. Sieltähän on melko suoraan sanottu, että jos sitä hanketta viedään eteenpäin, niin vihreät lähtevät hallituksesta ja se taitaisi olla kyllä sitten viimeinen pisara tämän hallituksen arkkuun. Mutta täysin mahdollista on sekin, että hallitus tavalla tai toisella kituuttelee kautensa loppuun saakka, että en nyt vielä lähtisi tässä tohisemaan uusien vaalien kanssa. Katsotaan rauhassa, miten tilanne kehittyy.